Mun nimi on Frida, käyn aktiivisesti kuntosalilla päivittäin. Vuosi sitten mun ystävillä vähän meni hermo tähän mun treeni- ja ruokajuttuun, koska mä olin niin tarkka, että en mä edes pystynyt lähteä niin kuin minnekään ulos ravintoloihin syömään, koska mun piti aina grammalleen saada punnita ja tietää, mitä niissä ruuissa on, ettei ole vaan niin kuin varmasti mitään ylimääräistä rasvaa kanassa tai... Se on tosi yksinäistä. Sä niinku syöt, nukut ja käyt salilla. Se on sitä samaa. Ei sulla ole aikaa muille, etkä sä edes jaksa tehdä mitään muuta, koska sä oot niin väsynyt koko ajan. Mä oon paljon iloisempi nykyään, koska mä otan rennommin, enkä elä missään fitnesskuplassa. Nykyään mä herkuttelen joka päivä, jos mun tekee mieli, että siitä ei ole kumminkaan mitään haittaa. Että jos syö semmosia pieniä määriä, että kun ei mättää vaan mitään kauheat pussia. Ja nyt kun mä oon huomannut, että vaikka mä oon syönyt niin kuin rennommin ja omalla tavalla, miten mä itse haluan, niin kyllä mä silti on pysynyt kunnossa. Et ei kannata niin kuin turhaa stressaa, varsinkaan mistään ruokavalioista ja tällaisesta. Tekee mikä itsestään tuntuu hyvältä ja nauttii elämästä.